Hello, mä oon Verre ja Sector Alarmilla toimin nykyään liikkuvana myyjänä. Ennen sitä on ollut Vaasassa myyjänä sekä myyntipäällikönä. Ja nyt me ollaan tämmöisellä summer campilla. Tässä on tuulia. Niin let's go! Summer Camp järjestettiin tosiaan tänä vuonna Mikkelissä. Ja Summer Camp on ainakin mulle kesän kohokohta, koska se on 10 päivän myyntileiri, minne kaikki Suomen 10 parasta myyjää pääsee. Siellä päästään treenailemaan, jakamaan kokemuksia ja vähän katsoa, että miten muut toimii. Se antoi mulle ehkä todella paljon sitä, että mä opin itsestäni, että mikä on mun vahvuudet ja mitä on mun heikkoudet, mitä mun pitäisi treenaa vähän enemmän. Niin se oli todella kiva. Ja totta kai mulle yksi parhaista jutuista oli se, että tyttöjen kanssa asuttiin omassa mökissä. Niin se oli vähän niin kuin loma parhaiten kavereiden kanssa sekä tehtiin sitten töitä siellä sen ohella, niin se oli todella kiva. Niin Summer Camp saisi varmaan multa 10/10 tähteä. Niin, ja sitten pari faktaa musta on, että mä aloitin sektorilla helmikuussa, eli vähän yli vuoden, ja mä olin hoitoalalla ennen. Sitten tulin sektorille, ajattelin, että nyt vaihan kokonaan alaa. Pääsin kokeilemaan ja rakastuin täysin tähän lajiin. Elikkä mä aloitin siis myyjänä Vaasassa, ja sen jälkeen niin musta tehtiin myyntipäällikköä. Mä tykkäsin siitä eniten sen takia, että mulla oli se mun oma tiimi, mun oma porukka ja siellä oli niin hyvä kulttuuri, tekemisen meininki ja aika nopeasti noustiin Suomen kärkeen. Päästiin aina näihin matkakisoihin ja kaikkea sellaista, niin mä huomasin, että mä kehityin tosi paljon ihmisenä ja mä sain tosi hyvää tukea totta kai mun esihenkilöiltä. Sitten vielä nyt elokuussa niin siirryn taas Helsinkiin myyntipäälliköksi, niin can't wait for that one.